Mä oon Sean Huff, 2 lapsen isä Vuosaaresta, Helsingistä. Mä lopetin mun ammattilaisuran koripalloilijana vuonna 2022. Sen jälkeen mä oon toiminut yrittäjänä muun muassa koripallomedian parissa ja vetänyt puhekeikkoja yrityksille. Mun aika Suomen koripallomaajoukkueen eli Susijengin kapteenina opetti mua ymmärtämään joukkuehenkeä, kuinka se rakennetaan ja miten se ylläpidetään. 20 vuotta koripalloilijana on vienyt mua ympäri maailmaa, muun muassa 2 mantereelle ja 5 eri maahan. Suomeen palattuani on edistänyt lasten ja nuorten liikuntaharrastuksia eri urheiluseurojen parissa. Mä oon päässyt näkemään läheltä, minkälainen yhteisöllinen vaikutus sillä on, kun nuoret pääsee liikkumaan. Valmistuttuani Yhdysvalloista Valparaiso Universitystä kriminologian kandiksi lähdin pelaamaan ammattilaiseksi Eurooppaan. Pelasin muun muassa Kreikassa, Italiassa, Saksassa ja Ranskassa. 11 vuoden aikana Euroopassa opin, että yhteisöllisyyden rakentamisessa auttaa, jos tuntee maan kulttuurin. En pelkästään pelannut koripalloa, vaan heittäydyin mukaan paikalliseen elämään. Euroopan turvallisuuden ja ilmastokriisin ehkäisemiseksi EUlla on kriittinen rooli. Haluan olla mukana edistämässä näitä tavoitteita ja luomassa vahvempaa ja yhtenäisempää unionia. Mä koen, että yksi lähitulevaisuuden tärkeimpiä tavoitteita on digijättien ja etenkin somealustojen sääntely lasten ja nuorten hyvinvoinnin lisäämiseksi. Siihen tarvitaan EUn vahvuista toimia. Äänestä Huff.